2.15 jäljellä, 6-7-7-3, Larry Blair, koriin pallo, Ville Vesala, 5. virhe, kori hyväksytään, Kataja on edelleen mukana, piilottaa levypallon, Petri Virtanen ajaa kohti koria, Larry Blair, häntä puolustaa Pasi Pekkola, Blairin kakkonen, ohi, Sami Pekkola tulee ensimmäisenä, ja askeleita vihelletään. Uusilla säännöillä mun mielestä maassa saa nousta, en ole aivan varma, mutta eikä tuomarit tässä sitten tiennyt mitä vihelsivät. Lahti johtaa 76, taululla on 78, Ricein toinen heitto, sekin sisään! 76-79, juuri näin, Lahti johtaa 3, Virtanen, Janne Kinnunen, Teemulainen hänessä kiinni, Wood, 3, ohi! Ja sen ottaa Kollisen lävipallon! 10,8 sekuntia. Nyt on Lahden voitto lähellä. 10,8 sekuntia jäljellä. Joensuun Kataja 76, Namika Lahti 79. Oi. Lahden Namikan pelaajan komennettu suihkuun Vuori, Mäkäläinen, Nixon, Vesala. Siellä on esimerkiksi Vesa Mäkäläinen pyyhe pään päällä. Jason Conley vapaa-heitto viivalla 10,8 jäljellä. Ensimmäinen ohi. 10,8 sekuntia. Jason Conley, 1 vapaa-heitto. Tämä sisään, niin melkein voidaan sanoa, että jatkoaika ainakin häämättää Conley. 76-80. Taulu näyttää ihan mitä sattuu. Blair ottaa 3. Se menee sisään. 4,8 sekuntia jäljellä. Aikalisä, aikalisä. Täällä ei nyt enää oikein nähdä eikä kuulla mitään. Nyt otetaan nopea kertaus, missä mennään. 79 Joensuun Katajalla. Namikalahdella 80. Otteluaikaa jäljellä 4,8 sekuntia. Ja peli jatkuu Namikalahden aikalisän jälkeen puolesta kentästä Lahden sisään heitolla. Lahtelaisfanit pyörivät jo tuolla täysin käytävillä ja ilmeisesti jopa puolittain järjestysmiehillä. Ei mitään nujakointia, mutta on vaikeuksia pitää lahtelaiskannattajia kurissa. Hoho, ei tiedä enää oikein mitä sanoa. Kenen käteen pallo? Tänään on nähty mitä finaalipuolella parhaimmillaan, kun kumpikin joukkue taistelee täydellä sydämellä ja johtaja vaihtuu pisteeteen vähän väliä ja kyllä tänään on ollut urheilu parhaimmillaan, varsinkin koripallolla. Tämä on ollut aivan loistava tapahtuma, erittäin kovaa draamaa, aivan mahtava tunnelma hallissa. Lahtelaisfanit elää mukana. 4,8 sekuntia. Lahti jatkaa sivurajalla 79-80. Lahdella pallo ja Lahti johtaa. Tilanne näyttää Panteripatsaan suhteen erittäin hyvältä. Vielä kerran. Tässä viimeiset 4,8 sekuntia kestetään ja mestaruus tulee Lahteen. Pasi Pekkola menee antamaan tuota sivurajaa. Jason Conley saa pallon käteensä. Kello kuluu! Ja Lahti voittaa! Lahti voittaa Suomen mestaruuden! Viimeinen finaali, kolmas finaali päättyy! 79-80! Ai! Aivan mahtava fiilinki! Jei! Lahti menee voittoon! Lahti ottaa Suomen mestaruuden! Panteripatsas tulee meille tänne! Meidän Lahti! Aivan mahtavaa!